Orionin katu. Näin, niin samalla tila Vertise SB. Ei. Orionin katu 9. Ei. Mä ajattelin hetken, etteikö täällä ole valoja ollenkaan täällä hetkessä. Ja sammui just äsken. In 1977 at Marston 2005, it's 4VS4902. 2005, siis valmistettu 1977 ja uusittu 2005 H4902. VS. Ja. 4 henkilöä tai 325 kilogrammaa. Original Valentinian Indoors. Yeah. Popper saw 325 kilograms. Or totally not white ladies. Yeah. Inspected by maintained by Khan. Ja nyt koolla. Niinkö? Niin. No niin. Ei paineta päällä taas. Koon pohja kärsyy, kun sit ei pääse ulos. Ja. Inspektor, jag respekterar mig inte på kameran. Ja, jag ser.